Nyt me ollaan tulossa kalapaikalle. Lähestytään niin kun kasvillisuuskynnystä, tullaan tuohon 3 metrin rajaa. Vähän jo matalamman puolelle otellaan, että päästään 2,8. Nyt ollaan 2,8. Mä painetaan sitä ankkurinappia ja pistetään tää veneen ankkuri tähän. Että päästään kalastamaan tää paikka kaikessa rauhassa. Nyt se otti kiinni. Ja nyt ollaan valmiita kalastamaan. Tää todellakin pitää erinomaisesti tämän veneen paikallaan. Tää on loppujen lopuksi jopa välillä tarkempi kuin naruankkuri. Riippuu tietysti kuinka paljon köyttää on ulkona. 3 metristä tietysti ei tarvi hirveästi päästää johtoja ulos eikä mitään muuta, mutta nyt me ollaan jätetty tähän. Meillä on tällä hetkellä aika tyyni keli tällä hetkellä, että periaatteessa taivasankkuri ei tarvita, niin se voidaan sammuttaa ja pitää tässä paikalla. Jos tuntuu sille, että vene lähtee karkaamaan tästä, niin mä voin palauttaa tämän takaisin tähän samaan omaan paikkaan, missä me oltiin äsken. Tai ankkuroida sitten siihen kohtaan, jos tuuli rupeaa osumaan. Nyt meillä on sen verran tyytä tässä, niin ei tarvita oikeastaan ankkuripaikkaa ollenkaan. Sen takia, että kone pyörisi vaan häiritäkseen tuolla kaloja, mitkä on tuolla vedessä. Nyt me voidaan myöskin tehdä semmonen homma, antaa sille suuntima, pistää kone käyntiin ja lähtee pikkuhiljaa menemään jotain määrättyä kohdetta kohti. Ja taas kun löytyy jotain erikoisen näköistä kasvustoa tai jotain muuta vastaavaa, joko viistokaijussa tai normaalinäytössä, ne voidaan pysäyttää siihen kohtaan. Mut näin mä kalastan tää syvän alueen ja käytän tätä keulamoottoria apuna. Anna sille suuntiman ja anna se mennä siihen kohtaan. Näkee koko aika moottori hakee sinne päin, mihin me ollaan menossa. Se korjaa automaattista reittipistettä, mihin me ollaan menossa. Ja siinä kohdassa, kun tuntuu sille, että halutaan jäädä paikalleen, painetaan ankkuri ja siihen se jää kiinni. Tää on loppujen lopuksi aika tarkka ja kova otteinenkin joskus. Tää motorguidin ankkuri pitää melkein varoittaa, jos on kova vauhti. Huomauttaa, että nyt painetaan taivasankkuri, että se on vähän niin kuin käsijarrulla, jos veneen kiinni, mutta siinä se sitten pysyy. Ei tarvitse paljon kaivaa ankkureita tuolta keulalaatikosta tai nostella naruja verestä. Pysyy kädet kuivana ja elämä on mukavaa. Nyt me ollaan kalastettu tätä paikkaa jonkun aikaa. Tässä on hauska toiminto tässä motorguidissa. Jos mä annan sille käskyn oikealle vasemmalla eteen tai taakse, niin yhdellä napin painalluksella se siirtää 1,5 metriä tätä venettä. Ja nyt kun mä annan sille oikealle käskyn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, niin siirtää meitä oikealle 15 metriä ja ankkuroi siihen suoraan itsekseen. Kohta me ollaan siihen tullut paikalleen. Ja oikeastaan mun ei tarvitse sitä huolehtia. Mä tiedän, että se siihen jää. Ja 15 metriä se siirtää. Et se voidaan tietysti, jos ajatellaan, että heitetään vaikka 20 metrin heittoja, niin pistää sitten painaa vaikka 13 kertaa, niin sitten se menee sen heiton kantaman päähän aina johonkin määrättyyn suuntaan. Jos tää nyt siirtyy jostain syystä pikkasen liian kauas, vaikka rantaviivasta tai penkasta tai jostain muusta, niin voi korjaa sitä sitten saman tien eteenpäin. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kertaa 1,5 on 7,5 metriä. Nyt se siirtää eteenpäin tätä venettä 7,5 metriä ja jää siihen paikkaan sitten, mihin se on pyydetty jäämään. Tämä on kyllä loistava ominaisuus. Varsinkin jos kalastetaan ahventa tai jotain muuta parvikalaa, mikä saattaa pikkusen liikkua aina paikasta toiseen, niin siirretään venettä, heitetään jonkun aikaa, parvi hävisi jonnekin, painetaan taas 10-15 kertaa johonkin suuntaan ja paatti hoitaa itsensä ja sitten pystyy kalastamaan koko ajan etsimään sitä aktiivista parvea tai kalaparvea, minne se nyt on mahtanut liikahtaa.